Hyvää päivää! Tällä videolla mä haluaisin kertoa sulle yhden asian, mikä mun mielestä on ehkä tärkein asia sekä itsensä kehittämisessä että itsensä johtamisessa. Ja mennään siihen kohta. Sitä ennen mä haluan kertoa jotain muuta, mikä liittyy itse tohon. Ja se on jotain, mistä mä oon käsittämättömän innossani. Se on siis se, että nytten perjantaina ilmestyi Saa mitä haluat elämäsi kirja. Eli tämä on mun uusi oma elämän suunnittelukirja, jota on odotettu ihan hirveästi. Ja mä oon odottanut tätä ihan hirveästi. Tässä on se myöskin sama kirja vaaleena, mitä muuten eronelee väri. Mutta tää on siis mun elämän suunnittelukirja. Ja mä toivon, että siitä tulee myöskin sun oma elämän suunnittelukirja mä tuun käyttää tätä mun arkisessa päivittäisessä elämässä. Ja tästä päästään siihen, että mikä olisi tärkeää siinä itsensä johtamisessa, itsensä kehittämisessä. Tämä yksinkertainen asia. Se, että otetaan aikaa oman elämän miettimiselle, otetaan aikaa omaa elämän suunnittelemiselle. Ja se ykkösjuttu, mitä sä voit tehdä nyt, saman tien, ja tämä ei maksa sulta, ä, sulta mitään, se vie hetken sun aikaa, mutta siis se yksi juttu, minkä sä voit tehdä, niin on se, että varaa itselle säännöllisesti aika omaan elämän miettimiselle, omaan elämän suunnittelulle. Eli se mitä sä voit tehdä, niin ota puhelin ja laita sinne hälytys esimerkiksi kerran kuussa, että mieti, mitä mä haluan tässä kuukaudessa. Ja, ja tota, sit varaat sieltä tunnin tai kaksi tuntia tai päivä, riippuen siitä, että mitä sä haluat varata. Mutta mä varaisin vähintään kaksi tuntia, mielellään puoli päivää sille, että miettii, mitä sä haluat. Ja jos sä ajattelet, että ei vitsi, että mulla on niin kiireinen elämä, että en mä todellakaan eihän mitään puolta päivää viettää, saati sitten niinku, äh, pidempää aikaa siihen, että mä miettisin omaa elämää kerran kuussa. Mä sanoisin näin, että mitä kiireempi sulla on, niin sitä tärkeämpää sun on pysähtyä miettimään omaa elämää ja suunnittelemaan sitä. Ja sillä ehdottomasti, jos sulla on varsinkin tänään justiinsa kiire tai sulla on ollut kiire viikko, niin ota aikaa hetki ja laita puhelimen hälytys kerran kuussa. Sen lisäksi laita sinne hälytys, joka muistuttaa kerran viikossa ottaa vähän lyhyemmän hetken sille omaa elämän suunnittelemiselle. Jälleen kerran, mikä on hyvä aika, mä sanoisin, että vähintään 15 minuuttia, mutta se voi olla tuntikin, se voi olla parikin tuntia, riippuen ihan siitä, että mikä sun tilanne on ja miten sä tykkäät tehdä se oma elämä suunnittelu. Mutta vaikka sä tietäis vielä edes, miten suunnitella, mun mielestä tärkeä juttu on varaa tässä aika. Ja sitten niin kun pelkästään se, että kun se aika tulee, niin jos sä vaikka vietät sen penkillä istuen tai sohvalla istuen ja mietit sitä, että mitä sä haluat luoda tulevan kuukauden aikana tai tulevan viikon aikana, niin mä uskon, että sillä on ihan käsittämättömän iso hyöty. Siis vaikka tekis mitään muuta kuin ihan vaikka vaan visualisoidut sitä, että mitä sä haluat tehdä omassa elämässäsi tai ottaisit sen ajan niin jollakin tavalla miettiessäsi mielessäsi tavoitteita. Se, millä se menee niin kuin vielä seuraavalle tasolle, niin on se, että sulla olisi joku prosessi siihen, minkä sä toistat aina ja, ja, ja niin kuin teet jotain konkreettista sen eteen, että sä suunnittelet tarkemmin, että mitkä on sun tulevan viikon tai tulevan kuukauden tavoitteet ja, ja tota, mietit, mikä sulla on tärkeää just sillä hetkellä. Ja tästä päästään sitten takaisin tähän Saamme mitä haluat elämäsi kirjaa. Eli tämä on se, mitä mä käytän. Tässä kirjassa on niin sanottu mastersuunnitelma, mikä tehdään kerran vuodessa. Tässä on kuukausisuunnitelma, joka tehdään kerran kuussa. Ja sitten tässä on viikkosuunnitelma, joka tehdään kerran viikossa. Ja Mä käytän tätä siis päivittäisessä elämässä. Kuten huomaat, on vielä paketissa, tää on ihan uusi ja nyt mä alan käyttämään tätä. Ja kun seuraat näitä videoita ja kun seuraat mun instagram storeja, niin mä näytän siellä, miten mä käytän tätä päivittäisessä elämässä. Mä tuon antaa sulle paljon vinkkejä. Jos sua kiinnostaa toi kirja, niin tsekkaa saamitahalot.fi ja sieltä Elämäsi kirja, niin sieltä toi löytyy ja, ja tota, tällä hetkellä saatavilla eri verkkokaupoista ja pian myöskin kaikista kaupoista. Ja huikeat bonukset myöskin niille kaikille, jotka ensimmäisten joukossa ostaa ton kirja. Siellä Elämäsi kirjasivulla lukee sitten tarkemmin, että miten ne saa. Mutta tämä siis ykkösvinkkinä, Varaa aikaa oma elämän suunnittelulle. Jos haluat tehdä sen vielä paremmin, niin käytä siihen jotain prosessia. Mulla on saa, mitä haluat elämäsi kirjassa prosessi siihen. Ja sä voit käyttää toki mitä tahansa muuta prosessia, mikä toimii sun kohdalla. Hyvä. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Laitetaan jakoon niille ihmisille, jotka uskot, että hyötyis tästä videosta. Ja kaikkea parasta sulle tähän päivään. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!